Lue S-etukortti. Jos sinulla ei ole S-etukorttia, paina, ryöstä kauppanäppäintä. Ota ostoksesi ja juokse! Varoitus, varoitus. Tämä kappale on niin kräktätty Benzema, että musaopekin jää ihan klipille. Maailman mekaanisin roasti. No niin, nyt alkaa kesäloma. Ei kokeet, ei läksyi, ei opejatka, vaan rage, vaan pelkkiin elasi todistukses. Mut ei se haittaa, kun voi vaan grindaa fortti. Ei kasvattaa syöpäkasvaimia silmissä. Mahtaakohan mun pöytä kestää koko kesä, kun ragea niin paljon. En aio poistua mun huoneesta, vaan grindaan forttia. Jos mun musisi käskee mua lopettaa pelaamisen, niin brexittään sen. Sen jälkeen se näytti ihan mammutilta. Volttilaukset ei löydä mun huoneeseen, koska musi häätäänee. Musin mielestä se on epäterveellistä ruokaa. Musin mielestä pitäisi syödä pelkkää pinaattikeittoa. Mä en tiedä miten musi pystyy häätään Volt-kuskit purtuneella nilkalla. Se varmaan ajoi niiden päällä pyörätuolilla. Sen näkee sit onks poliisit ovella. En aio poistua mun huoneesta, vaan grindaa forttia. Jos mun musi käskee mua lopettaa pelaamisen, niin brexittaan sen. Mun käsinahka hikoo irti, koska mulla on peliohjaajan kädessä 247. Ja mun bokserit on ihan hies, kun sweattään fortis. Sitten sieltä tulee jotain aivosyöpäbotteja, joilla ei oo elämää. Kun ne vaan tulee minigunilla boksiin. Ja sit kun ne mut ees kerran tappaa, niin ne huutaa ihan täpöö. Tämä kappale on liian kräktätty Benzema eikä Benchwarmer tuote. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen.